Eli näin käynnistämme Atari ST Studion ensimmäisen version Kallion tietokonemuseolla. Hyvä käynnistysjärjestys on tällainen. Laitetaan syntetisaattori päälle. Ja sitten voidaan laittaa vaikka täältä minikoskettimista päälle. Sen jälkeen laitamme Atari Megafile kiintolevyn päälle täältä oikeasta reunasta. Tämän jälkeen laitamme Atari Mega ST:n päälle myöskin oikeasta reunasta takaa. Etsitään vähän sitä nappia, kyllä se sieltä löytyy. Noin. Ja sen jälkeen vasta lopuksi laitamme tämän mikserin päälle. Ja näin se toimii tämän jälkeen, kun saadaan kupase päälle. Tietysti monitorihan tätä pitää laittamatta. Kun saadaan kupaseohjelma käynnistettyä, niin sen jälkeen äänitys toimii välittömästi. Joskus erittäin harvoin voi olla myös sillä lailla, että Atari ei käynnisty. Siinä tapauksessa ota välittömästi yhteys Kallion tietokonemuseon ATK-tukeen. Ja kupase päälle. Odotellaan vähän aikaa. Sulla on kova leikkaaminen. Ei se haittaa. Noniin. Oho. Tämäkin tarkoittaa ok. No, se ei haitannut mitään. Noniin. Selvä. Siellä on raita 1 ja ääni kuuluu heti välittömästi. Ja nyt jos halutaan vaihtaa ääntä, niin painetaan numeron näppäimistöstä 123. Ei tarvitse enteriä laittaa. Ei, se pitää toimia heti. Joo, tossahan 23 tulikin näytölle. Tossa on Ei, täällähän on sitten äänikortin valinta. Eli sisäinen internal INT tai sitten tuo äänikortti, mikä löytyy tuolta. Joo, kyllä. Eli tämä on sisäiset äänet. Joo. Ja nämä on äänikortilta löytyvät äänet. Ja sitten nyt me laitettiin äänikortti. Kyllä, äänikortti tulee näin päin. Eli etiketti tulee sitten tänne oikealle puolelle. Kyllä. Ja se tulee vasemmanpuoleiseen korttipaikkaan. Kyllä. Tämä on muistikorttipaikka ja tämä on sitten äänikorttipaikka. Sinne voi tallettaa tuotoksia. Muistikortille voi tallentaa ääniä, mitä tekee tällä, jos onnistuu niitä tekemään. Selvä homma. Mutta tuotoksia tallennetaan tietokoneelle. Kyllä. Pistetään nyt vaikka 26. Se on olevinaan oboe. Aivan selvä. Minä pyytäisin tekemään sinua käytännön esimerkin, että jos me tallennamme tänne oboella ukkonoan, soitetaan kupasella ja sitten tallennetaan kupasella ukkonoa. No testataan. Nyt ehkä kannattaa tempoa vähän laskea. Tässä 120 on täällä tempoja. Ukkonoa goes techno. Niin. Lähdetään nyt sitten vaikka 85, niin jos soittonopeus riittää. No niin. Vaihdetaan tempo vähän pienemmäksi. Ja nyt siitä lähtee. Hienoa. Antaisin uploadit, mikäli molemmat käteni eivät pitäisi kamerasta kiinni. Ihan yhti materiaalia tarttuva. Ja sitten se on nauhoitettu sinne, niin nyt sitten menemme tänne file-kohtaan ja tallennamme. Ja sen jälkeen kysytään, että no mikäs tämä nimi on, miten tämä nyt tästä muuten lähtee eteenpäin. Pitääkö sinun valita yksi? Select file type. Joo, tuo song. Ja sitten minne se tallentaan D:lle. Joo. Ja kupasen alle. Sinne vaan ja ukko laitetaan vaikka nimeksi siihen. Niin joo. Joo. Noin. Noin, se on tallessa. Ja nyt soitetaan. Tämä hieno teos. Joo. Otetaanpas klikki, eli tuo metronomi pois. Kyllä sinä olet hieno muusikko. Ei mennyt pianotunnit hukkaan. Ei mennyt ollenkaan. Pitäisiköhän meidän nyt lähteä tästä saunaan ja juomaan olutta tämän kunnia? Ehdottomasti. Kallion tietokonemuseo kiittää seuraajia. Moikka! Moikka!